No niin. Ja sitten warning, pikemmittä puheitta Maverickin pariin. Maverickit otetaan käyttöön samalla tavalla kuin aikaisemmassa videossa pommitkin, eli hoodin ollessa, mitä se ei ole tällä hetkellä, soi asennossa, eli nyt se on. Painetaan DMS-näppäintä sivulle, jolloin tulee Weapons Off, ja sieltä löytyy myös Maverick. Minulla on tässä 6 Maverick-ohjusta käytössä, josta ensimmäinen voitaisiin ampua vaikka tuohon ärsyttävään Infantry Fighting Vehicleen, eli tuohon panssaroituun miehistön kuljetusvaunuun, joka ei suostu kuolemaan tuolla, vaikka mä oon pommittanut sitä jo 5 kertaa. Anteeksi, 4 kertaa. Ja Maverickin kamerassa on erona tähän Targetin Podin kameraan se, että Targetin Podin kamera on tuossa podissa itsessään ja pyörii käytännössä 360 astetta joka suuntaan. Tuon Maverickin kamera on, jokaisessa ohjuksessa on oma kamera. Ensimmäinen Maverick, joka laukeaa, on joku näistä 3 Maverickista. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että joku näistä 3 Maverickista on se, jonka kamera nyt näkyy tässä parhaillaan. Warning, ja autopilot. Maverickin kamera pitää ensin ottaa soi-asentoon. Meillä on etäisyyttä sen verran tuohon kohteeseen nyt, että voidaan kääntyä sitä kohti. Ja tuossa hudissa näkyy tuollainen vilkkuva ympyrä, jonka keskellä on tuollainen piste. Se on tuon Maverickin kameran osoitin, eli näyttää missä kohti hudia on Maverickin kamera. Ja toimii samalla periaatteella muuten kuin tuo Targetin Podin kamera, mutta tietenkin tuo rajoitus on siinä mukana, ja sitten toisena rajoituksena on se, että siinä ei ole tällaista DMS-napista tapahtuvaa zoomia erikseen, vaan se zoomautuu kohteeseen eri tavalla. Eli nyt se on keskellä tuosta China Hat taaksepäin. Painan pitkään pohjassa, se ohjautuu spii-kohteeseen. Tuota China Hat eteenpäin näppäintä. Yhden kerran China Hat eteenpäin nopeasti, että se zoomaa hieman. Tässä on rasti, kun se vilkkuu, ohjus on valmis laukeamaan. Nyt se on siinä spii-kohteessa, mutta se ei ole vielä lukittunut. Se täytyy slew-kontrollilla siirtää vähän, jotta se itse löytää sen kohteen. Tämä on ärsyttävin piirre Maverickissa. Löysi, lukittui, laukaistaan. Etsitään heti toinen kohde siitä samasta spiistä. Ahaa, ne on tuhoutuneita, kun se ei lukitu niihin. Onko tässä kaikki muut mukaan tuhoutuneet? Lukittui, laukaistaan. Targetin podista me voidaan seurata, milloin se ensimmäinen ohjus osuu. Siellä näkyy sekunneissa, milloin ohjus osuu nyt. Nähdään tuolta sitten siihen toiseen lukittuun kohteeseen, milloin osuu. Ja boom. Näin. Kohta tuhottu. Kerrataan vielä, etsitään tuolta nuo panssarivaunut tuolta vähän matkan päästä. Warning, autopilot. Otetaan tuo Targetin Pod soiksi. Siirretään se tuonne hudille.
Siirretään tuo Maverickikin tuonne hudille. Noin. Sitten minulla on tuo waypointti nyt tuolla soft targeteissa, niin tuota vaihdetaan hood soiksi. Sen jälkeen DMS-nappia ylöspäin saadaan waypoint 3 infantry fighting vehicles, waypoint 4 tanks. Eli nyt tuo waypoint 4 on samalla myös SPI. Tarkoittaa sitä, että kun me vaihdetaan tuolta cool switchistä tuo targetin pod, eli tuo vasemmanpuolimmainen näyttö soiksi, me voidaan nyt tuota China hattia taaksepäin eteenpäin pitkään painamalla siirtää tuo targetin pod sinne spiihin, ja näköjään siirtyy samalla tuo Maverickikin. Mutta koska tämä tehtävän tekijä on ollut asteen verran tyhmempi, niin se on pistänyt tuon waypointin tuonne korkealle taivaalle, huitsin Nevadaa. Mikä ei siis normaalisti ole tilanne näissä tehtävissä missään. Vaan kaikki tehtävän tekijät laittaa sen aina tuonne maahan, että sieltä on mahdollisimman vähän tarvitsee värkätä, että saa löytää ne kohteet. No, ei noihin hirveän paljon tarvinnut nytkään nähdä vaivaa. Siinä on panssarivaunu. TMS, lyhyt painallus, se on nyt lukittu. Pitkä painallus, se on SPI. Ja myös Maverick on nyt lukittu sinne. Muutetaan tuo Maverickin soiksi. Tähän millään lukittua näin kaukaa vielä jostain syystä. Lukitupa nyt siihen. No niin. Oli jo aikakin. Oliko tässä jossakin toinen kohde? Ei ainakaan tuolla Maverickin kameralla nyt näe. Tähän Maverickin tuohon lukitukseen ei sitten voi luottaa sillä tavalla, että jos se nyt lukitsee johonkin, niin se on sitten kohde automaattisesti. Se nimittäin saattaa lukittua johonkin mökkiinkin. Tuo on kyllä tankki. Viisi sekuntia, 4, 3, 2, 1. Mitä? Osuhan se. Oli vähän myöhässä. Otetaanpa vähän, zoomataan taaksepäin ja otetaan se, nähtäisikö me se toinen tankki täällä. Siihen on vielä, sekin on kyllä osunut jo. Sekin kerkes osua jo. Näin, joka tapauksessa. Joka tapauksessa näin toimii Maverick. Ja siinäpä onkin sitten kaikki tarvittava, mitä tulee tietää aseistuksen käytöstä tässä koneessa. Erilaisia pommeja on tietysti lukuisia, mutta pommitus on samanlaista joka kerta. Maverickejakin on erityyppisiä. 4 erityyppistä muistaakseni,
mutta niilläkin ampuminen on täsmälleen samanlaista kaikilla. Ei mitään eroa. Eli siinä se on kaikki aseistuksesta.